No niin, morjesta vaan kaikille. Meikäläinen on Reset ja nyt pelataan Clash of Clans ja niin nyt ollaan vähän edetty tässä pelissä. Jos mä oikein muistan, niin mulla ei ollut tätä kylää viime kylässä. En ihan varma siitä. Mutta jos oli, niin mä oon päivittänyt kannan nyt maksiin. Ja nyt on level 5, koska mä en pysty päivittämään näitä. Tartan Town Hall level 5. Sama Archer Towerissa. No on kans maksissa. Ja mitäs muuta? Mulla oli, joo, Mortal mulla on kans maksissa. Ja sit mulla ei ookaan mitään muuta semmoista. No. Tähän voi päivittää, mut en mä nyt sitä jaksa. Niin, me ollaan sen vähän edetty. Muurikin on päivitetty. Nyt kun mä ajattelin, että mä voisin tehdä sen, että mä voisin päivittää nämä muurit. Level 3, ennen kuin mä meen. Town Hall level 5. Ja siihen mä tarvin ton verran coinsseja. Ja mulle se on riitä, niin mun pitäisi nääkin päivittää. Tässä täällä on kaksi uutta. Oho. Aivan niin, meillä oli se sota. Joo, joku siellä kysyisikin, että täällä klanin chatissa, että voisimme tehdä tästä jonkun koosteen. No me hävittiin kahdella tähdellä, se on ihan jees. Ei haittaa. Me käytettiin vähän enemmän hyökkäyksiä, kun ne otti enemmän näitä kolme tähteä täältä jostain kai. Joo. Katsotaas tästä näin. War Events. Täällä on porukka ihan okosti hyökännyt. Joo. Täällä on hyvin mennyt 100 tähteä näillä. Mullakin meni. Että mitä mä voisin tästä tehdä koosteen. Tai en mä tiedä mitä mä voisin tästä tehdä koosteen. Kaikki näkee itse täältä, miten on hyökännyt. Paitsi ne, ketä ei ole klaanissa. Tai katsoo tätä videota vaan sen takia. Niin nää. Mä en oikein tiedä. Mun pitää miettiä, miten mä voisin jonkun jostain klaanisodasta jonkun koosteen. Mun on pari kertaa hyökätty, hävinnyt ja voittanut. Periaatteessa mä voitais jopa hyökätäkin. Mä oon 2 tunnin sieltä, mutta ei se anta haita. Tässä vois kuluttaa vähän näitä. Tarkataan näitä wallsseja. Pari. Minecraft. Request. Sanokaa moi YouTubelle. Tehän tomottissa viesti. Sanokaa moi YouTubelle. Mitäs muuta mä voisin päivittää tästä ja Matt mä voisin päivittää näitä goldmineja isompi levoseksi. Mut en oo sit ihan varma. Mitäs tässä muuta tehdä? Ei ota muuta kuin hyökätä. Vaikka mulla on 2 tunnin sieltä, mutta ei haittaa. Joo, en lähde tohon kokeilemaan, kun ei wallbreakereikä auki. Aivan niin on parkki, voisi kehittää. En lähde hyökkäämään. Mä tiedä. Pitää kattella. Me tehtiin joku semmonen hyvä. Mä en jaksa nyt tohon hyökkää. Tai tommotti. Tohon baseen. Tääkin voisi olla ihan jees. Sillä on enemmän näissä, mutta ei oo paljon luuttia. Tää voisi olla ihan jees. Aivan niin, mä tarvitsen wallbreakerin. Itse asiassa voisi pysyä, että jos joku voisi laittaa mulle wallbreakerin. Aha. Sitten tuli ikinäkään täyteen. No vahitsi. Juu.
Niin, mä voisin vielä tässä sanoa tässä klaanin donauksessa. Täällä on hyvin porukka donannu. Aha, jees, jos teillä on niinku isompi tää ja troops donatuttu, kun otettu vastaan, niin se onhan oikeesti ihan jees. Täällä on joillekin se on mennyt vähän eri tavalla, mutta ei se haittaa. Se on hyvä, että jos muistit vähän donaa, niin se onhan jees. Varlokista sen verran me ollaan voitettu 2-1 hävitty, se on ok. Nyt hyökätään uudestaan. Tästä taisi yhden tähden. Joo. Hän noin kaikki tonne. Toho, toho, tonne. Okei, sillä oli noita tuolla. Siis voisin nyt käyttää tosta ton... Noin. Partserei tonne. Aha. Kaikki vaan tohon noin, archerit. Hyvin toi tankkaa toi. Toi kolemi. Noin yksi tähti saatiin siitä, kun tuli town halli. Saadaan varmaan se toinenkin tähti, että saa kerää 50%. Otsismentti. Nice. Toinen otsismentti. Nice. Nyt tulee toinen tähti. Joo. Aivan tossa on ollut aika paljon näissä. Se on aika huono juttu, kun mulla ei wallbreakereja, niin mä niin voi oikein murskata noita. Mun pitäis varmaan lahjoittaa mun toiselle kylälle. Wallbreakeri. Mut ihan, no ei paljon luuttia. Ei haittaa. Tästä täällä on. Näytä mun basea ole hyvä kian tästä milloin upit videon. Tänään. Näytä, mä enää katsotaan sun basea sitten. MR josko YKK. Sulla on liian aikaisin tämä Town Hall level 7. Sanon vain sen. Ja miksi sulla on jotain yksilövuosin seiniä? Mä veikkaan, että sä ehkä just saanut tän Town Hallin. Mutta... En tosiaan nyt päästä voittelua skypeen, koska kuvaan. Niin. MR josko sulla on... Tää on level oikeesti ihan liian aikasi. Sun pitäis olla niinku... Nää... Kaikki... Upattu maksiin. Nää sen... Jutut. Sit vasta kantaa. Jopa munkin kylässä on paremmat kannanit kuin sulla. Ja... Paremmat archetoverit kuin sulla. Paitsi sulla on tossa level 5. Ja saat ruoan tää. Niin. Siis se kannattaa tehdä simmotti, jos haluaa oikeesti niinku kunnonpasen tai et päivittää nää kaikki tavarat täällä näin maksiin. Et sen tulee se kyltti, että tai se note, tarvit level 5. Sit vasta päivittää. Se on hyvä tippi. Ei haittaa vaikka kyvin. Niin kaksi atsispenti saatiin. Katsotaan se. Jaa, niin et varasta ton verran eliksiriä, joo. Voit laittaa truppeja kehittymään. Eikö sit sä säs... Joo, laita truppeja kehittymään. Mä kehitän näitä vähän barrakkeja eteenpäin. Archerit on hyvä. Laita noit 10. Archerit on ihan jees. Noin. Nyt mä otan, mä päivitän tän. Päivitä vaikka ton. Niin se menee heti oma aikansa. Ja niin. Täs täällä. Eipä mitään muuta. Täällä on ihan okosti porukkaa. Tän toi pois. 32-50. Tänne tulee porukkaa koko ajan. Olisi hyvä, jos saatais vaikka tääkin täyteenkin joskus. Mut
Klaanisotasta vielä, mä en ihan varma, että aloitanko mä vielä tästä uutta lähiaikoina, en tiedä. Tässä muuta, voisin tähän videon loppuun sanoa, kun mä en tässä oikein tässäkään videossa kauheasti tehnyt mitään. Näytin vaan, että mä oon vähän edistynyt. Mun tässä varmaan tehdä joku sellainen video joskus, että mä näytän kaikki mun hyökkäykset niinku täältä Attaclockista. Näitä pystyy katsomaan kaikki. Näitä pystyy katsomaan melkein tähän asti. Okei. Mun pitää aina kuvata, kun mä hyökkään. Joo. Niin. Sitten huomenna oikeesti. Huomenna alkaa assemblyt. Tosiaan, jos ette tiedä, että mä oon menossa sinne tai ette ole huomannut sitä videoa, suosittelen katsoa sen videon, tai sitten mä vaan voin sanoa tässä, että mun saa tulla moikkaamaan sinne mun paikkaan D6/33. Ihmeessä, tulkaa ihmeessä moikkaamaan. Eipä tässä mitään muuta. Kysytäs, tuleeko nää assyille? Tuleeko joku assembly? Aha. Summer 2014 tapaa. Tumaan. Hyviä perään. Ja se nähdään varmaan sitten ensi videon parissa. Mä veikkaan, nyt ei ensikään tuu mitään videota, koska mä oon sunnuntaihin asti siellä assemblyllä. Mutta livestreamia. Niin, sitä mä teen. Mä voin heittää, kaikki noin mun linkit on tuolla alhaalla. Siellä näkyy kaikki mun somelinkit, että menkää toki ja ettikää sieltä se Twitch-linkki. Ja painakaa sitä follow-nappulaa Twitchissä. Näette, että milloin mun tulee sitten livestreamia. Mutta ei tässä mitään muuta, toivottavasti tykkäsit tästä Clash of Clans-videosta. Voitte laittaa kommentteihin jotain ehdotuksia, mitä mä voisin muokata mun basee tai näin. Mehän ensi videon parissa, se olisi morjest, morjest.